1609 meter. Strucke numero 2, West Coast Spider. Lähtöauto on liikkeelle, starttiin omat karrun saat 100 metriä. Lähtö hyväksytään, tasainen kiihdytys keskeltä rataa 6, Global Option havittelee kärkipaikkaa. Mutta sille vastaa 4 Star Martini. Global Option hakee kuitenkin johtopaikan, kun ollaan ensimmäisen karteen pohjassa. 4 Star Martini johtavan taakse. 7 Apapandovoi on avannut myös vauhdikkaasti ja hakee paikan 3. sisältä. 4 sisällä 1 Diamond Duo, 5 sisällä 3 iPod. Ollaan kartumassa etusuoralle 5 Max Moonlight tulee sisärataa seuraavana ja purkan päättää jonossa 8 Shelador. Etusuoraan tullaan ja Global Option avaa puolikkaan aikaan 13,5. Kierros on matkaa maaliin, 4 Star Martini seuraa johtavaa, 7 Apanabandway on 3. sisällä, 1 Diamond Duo 4. sisärataa, 5. 3 iPod, jonka takaa kääntää toiselle radalle 5 Max Moonlight, porukan päättää edelleen 8 Shelador. Tallikarteesta on runsaat 800 metriä matkaa maaliin ja 6 Global Option, jotka on kärkipaikalla, 4 Star Martini seuraa, 7 Apanabandway 3. sisällä, 4. sisällä 1 Diamond Duo, jonka rinnalla on etenemässä 5 Max Moonlight. Taka suoraan mennään ja 6 Global Option jatkaa kärjessä, 4 Star Martini vaanii takana ja 1000 metrin väleeksi Global Optionin tahtiin 15,017 toinen puolikas. Lähdetään viimeiselle 500 metrille. 7 Apapandovei jatkaa 3. sisällä, sen rinnalla puolestaan 5 Max Moonlight ja toista rataa toisena 8 Shelador ja 400 metriä matkaa maaliin ja 6 Global Option johtaa. 4 Star Martini vaanii selässä, 7 Apapandovei on 3. jonossa, 2,5 metriä matkaa maaliin ja Apapandovei kääntää kirinsä kirissä eteensä numero 4 Star Martini. Kaarrutaan loppu suoralle ja 6 Global Option johtaa. 4 Star Martini haastaa rinnalle ja ulkoa tulee 7 Apapandovei. 3 rinnan tullaan. 6 Global Option kestää kärjessä. Ulkoa tulee kuitenkin vahvasti 7 Apapandovei ja se ykköseksi. Viimeiset 500 metriä, 11.0. Nyt käynnistyy pidennetty verryttelyaika. Lähtö 3 esittäytyy kello 19.09. Siihen on aikaa tästä hetkestä noin 17 minuuttia. 3. ja 4. lähdön välissä on lyhyt noin 5 minuutin verryttelyaika. Toisen lähdön voittaja on numero 7, Apapandovei. Tulojärjestys lähdössä 2 on 7, Apapandovei, 6 Global Option, 4 Star Martini, 6 4 Ordningsföljemål, lopp 2. Etusuoralle saapuu esittäytymään toisen lähdön voittaja. Kauden avausvoittonsa ajalla 13.7 napannut 8-vuotias Ori Apapandovei. Hevosen omistaa Toto Champion Stable Lohjalta. Harri Koivonen valmentaa. Olli Koivonen ohjasti. Oikein lämpimät onnittelut.